Se ei tiedä, millainen jätkämä todellisuudessa on. Täällähän on väkeä kuin supermarketissa. Ei rouva. Sähän voisit kans mennä sinne supermarkettiin. Mitä sä tarkoitat? Murhamiehet hakee maitonsa muualta. Sovitaan, että mä en kuulu tota. Mä oon tosi pahoillani. Mä oon ajatellut... Mä itsekään tiedä, mitä mun meni. Pois mun asiakkaista. Mutta yhdellä ehdolla. Siitä sait. Kato kun lipsaat. Hyvää päivän jatkoa ja tervetuloa uudestaan. Luulet sä, että tää sun paha olo, huonovointisuus liittyy jotenkin Ne saa tehdä ihan mitä HIV? No herra jumala, eikä nyt yksi vaivainen rikki mennyt maitopurkki olla niin hirveetä. Mikä sen tuli? Mä oon ollut niin idiootti, ettei tosikaan. Varo vaan sinäkin, kun kuljet yksin tuolla käytävässä. Tuommoiset elukat, ne voi saada päänsä ihan mitä vaan. Mä oon lyönyt Taniaa. Ai, te olittekin jo kotona. Mä tulin ihan vaan Ei kai siellä vuokrakämppiä kaupanakaan voi aina katselemaan. yötä olla. Kukas kaunis neito sulla on mukanas? Nais. Kristiina tässä on mun faija, Ismo. Ja, hei vaan. Mitä mä tuohon Oikein tohon hauska sanoisin? tavata. No, se sanotaan nyt oikein kättä päivää. Niin mä tulin vaan soittaa Kristiinalle taksi. Käy peremmälle vaan. Missä sä oot ollut näin myöhään? Ei täällä olla niin ahdasmielisiä.